Kun Suomi täyttää 100 vuotta, syödään yhdessä, koko maassa, koko vuoden. Tiesitkö, että suomalaiset syövät yhdessä vähemmän kuin kukaan muu Euroopassa? Ihmiset pysyttelevät omissa majoissaan. Naapuritkaan eivät enää tunne toisiaan. Onko se sellainen Suomi, jota haluamme rakentaa? Avataan ovet ja syödään yhdessä. Pöydän ääressä on helppo jakaa ideat, innostukset, ilot ja surut. Maamme on täynnä huikeita tekijöitä, jotka haluavat tehdä tästä unelmasta totta. Uudenlaisen yhteistyön avulla laitetaan pyörät pyörimään. Luodaan uudenlaista yhteistyökulttuuria, toimivia työkaluja ja kohtaamisia, joissa ideoista syntyy toimintaa. Mahdollistetaan mahdoton keräämällä ympärille oikeat näkijät, tekijät ja resurssit. Kun Suomi täyttää 100 vuotta, syödään yhdessä, arjessa, juhlassa, vanhat ja nuoret, yhdessä metsässä, kahdestaan kaupungilla. Vuosi huipentuu maailman suurimpiin kyläjuhliin, jonne kaikki on kutsuttu. Suomeen tullaan syömään läheltä ja kaukaa. Suomalaisten ruokailmiöiden puolesta liputetaan ympäri maailman. Tehdään Suomesta parempi paikka elää, iloita ja syödä yhdessä.